Kuulehan lammas. Minäpä kerron sinulle tarinan joulupukista, joka sai kiinni 2 desanttia. Haluatko sinä kuunnella? Okei. Oli vuosi 42. Sergei ja Anatoli, desantit, olivat jääneet kiinni. Joulupukki oli viemässä heitä pitkin korpisoita eteenpäin, kunnes hän päätti, että nyt on hetki tehdä loppu tästä kaikesta. Minun nimeni on Sergei. Olen joutunut tähän tilaan aivan omasta syystäni. Miksi minun piti hyökätä tänne? Sitä on nyt myöhäistä pohtia. Tämä olkoon opetukseksi teille. Tänne ei kannata tulla. Minä taas olen Anatoli, Sergein kaveri. Sergei houkutteli minut tänne. Ja nyt tämä on meidän loppumme. Hyvät ystävät. Me olemme mennyttä miestä. Turpa kiinni, ryssä perkele! Saatana, tämä on jo osin tosiaan. Ei menkää siitä, saatana! Saatana, tänne on perkele lähtenyt suolet kävelemään. Osus! Älä vetti! Ne saatti! Ei tässä tuu vittu, vaikka tää on homma. Stoi! Sivu! Polville! Pukki lähtee. Korvatunturi. Jääkää raamot siihen! Mä tänemmän.